Yläraajojen jäykkyys on yhtä vahva kuin alaraajojenkin, joten koko kehon osat ovat vammautuneet. Itsenäinen liikkuminen voi olla jopa mahdotonta. Samoin puheen tuottaminen ja syöminen. Potilas eläkin suurin osa elämästä täysin laitoshoidossa. Taikan tulevaisuus on ihan toivoton. Hei, tyttö itkee. Miksi et sä tee mitään? Hyvänen aikana. En mä millään pahalla tarkoittanut. Onko tää joku vitsi? Ei, mä halusin nähdä mun tyttären. No ei, mulla on isä. On sulla, mä oon sun isä. Sä sanoit mulle siinä puhelussa, että sä et voi olla Ida faija. Sun puhelu tuli niin yllättäen, mä menin ihan paniikki. En mä oon nähnyt Mariaa edes vuosiin ja yhtäkkiä tulee puhelu, jossa sanotaan, että tytär etsi isänsä. Vähemmästäkin menee pasmat sekasi. Kun mä olin kerran päättänyt häipyä, niin mä yritin jättää kaiken taakse. Mä olin ihan nuori poika. Mun elämä oli... Hei, nyt tulee aika paljon infoa. Siksi mä haluaisinkin kertoa ihan rauhassa ja korjata virheeni. Jos sulle käy, niin mä haluan tutustua suhun. Moikka! Sä tulit just sopivasti ruualle. Vai ootko sä mennyt Sirin kanssa treffeille? No en oo. Mitä siellä tapahtuu? Mä kuulen, Jiri on lähes Suomen reissuun. Niin, no ehkä se tarvitsee nyt vaan omaa aikaa sen Katariina-säädön jälkeen. Ja sit kun se tulee sieltä takaisin, niin se on rentoutunut ja unohtanut sen luntun ja sä voit iskeä kiinni. No voitko lopettaa? Jiristä musta ei ole tulossa yhtään mitään. Miten niin? No, koska se lähtee sinne matkalle Katariinan kaa. Ja vielä muuttaa yhteen, kun ne tulee takaisin. No eikö ne sit eronnutkaan? No ei nähtävästi eronnut. Ainoa lohtu tässä on se, että mä en ehtinyt nolata itteeni Jiri edessä. Mut kuule, ilman noit sun juttuja, niin mä en ois alkanut edes kuvittelemaan, että meistä voi tulla yhtään mitään. Jäädis istuin maassa torkkuen, torkkuen. Mikä sulla on jäänenen, kun et enää hyppää? Sisään. Mitä hemmettiä sä täällä teet? Hei, mikä sua oikein vaivaa? Sä häivyit 1-2. Mun oli pakko tulla. Hei, voisit sä? Joo. Et sitten ymmärtänyt vihjettä. Meidän pitää puhua. Jos mä haluan olla vaan rauhassa. Paita sä haluat. Sitä paitsi mä en lähde yhtään mihinkään, ennen kuin me ollaan puhuttu asiat selväksi. Sori kun lähdin äsken sillä tavalla. Tuntuu, että pää hajoaa, jos mä en saa vähän järkeillä näitä juttuja. No, mä sitä. No, mikä sulle sit tuli? No, anteeksi, kulta pieni. Mitä anteeksi? Etkä sä nyt edelleenkin syytä itteäsi tästä? Kuulepa nyt. Taika tarvii meitä eikä mitään syyllisiä. Niin mä tiedän, mutta kun mä ajattelin... Mä oon tässä annanut tulla vaan kaikki. Mä vois sanoa.
Kiva asunto teillä. Niin mun ei olisi tietenkään pitänyt tulla näin yllättäen. Niin, no olisit voinut soittaa ehkä aika vaikka mulle. Mä en uskaltanut. Äskenkin seisoskelin tuossa oven takana vaikka kuinka kauan. No mut nyt kun mä oon tässä, niin kai me voitais vähän jutella. Mä pystyn tähän. Kyllä mä ymmärrän tosi hyvin. Hei, voisit sä lähteä? Ja totta kai. Mut kai me voidaan vielä nähdä. Mä en lupaa mitään. No mieti rauhassa. Mut löytää Maija tuolla Amandasta. Moi sitten. Mores. Sä vaikuttaa täysjärkiseltä. Emme tiedetä siitä mitään. No mut se nimenomaan olisi halunnut tutustua suhun. Miksi vasta nyt? Vähän vaikea kiinnostua tyypistä, joka hylkäs mut ennen kuin mä edes synnyin. Tänne oli onneksi helppo löytää. Viimeksi kun mä lähdin metsään, niin mä eksyin aika pahasti. Joo, en tarvii muistuttaa. Sä pelastit mut sieltä korvesta. Ollaan koettu niin paljon yhdessä, että olis sääli heittää se kaikki hukkaan. No ei tässä nyt sellaista ole kukaan tekemässä. Hyvä. Mutta niin kauan kuin me ollaan edes jotenkin väleissä, niin pidetään tämä tilanne sellaisena kuin se on. Ehkä me voitais vielä yrittää. Mä tiedän, että me välitetään toisistamme, vai voitko sä väittää jotain muuta? No miten sä sitten koko ajan vastustelet? Me ei halua, että Severi joutuu kuuntelemaan enää ainuttakaan meidän riitaa. Moi kuultaa. Senhän takia mä tulin tänne, että me saadaan viimein puhuttua asiat selväksi. Se ei mene niin. Se ei mene niin. Sä häivyt, sä oot vuoden veke. Teet mitä huvittaa. Sitten sä palaat ja sä niin jotenkin kuvittelet, että kaikki palaa ennalleen, kun me vaan jutellaan. No ne suurannut enää ajatustakaan Irille, jos sä et ois alkanut puhua siitä. No mä olin sata varma, että se haluaa jättää Katariina. No ei Irin suhteen mikään ole varmaa. Paitsi nyt ainakin se, että mä en merkkaa sille yhtään mitään. No mut ehkä ihan hyvä, että se valitsi Katariina. Ne kaksi luuseria sopii vallan mainiosti toisille. Ja sä ansaitsit jonkun oikeasti kivan miehen. Nyt mä unohdat sen jätkän. No sehän mä tässä just yritin. Niin kun sä aloit jankuttaa mulle, että mun pitäisi iskeä siihen kiinni. Voit sä antaa anteeksi? Mä oikeesti halunnut sotkea sun asioita. No saat anteeksi. Kun vaan jatkos lupaat, et enää sotkeennu mun miesjuttuihin. Mä lupaan. Voin ihan näin kokemuksesta sanoa, että osaan itekin sössiä elämäni. Sä yritä suojella. Mä olen ollut niin hyvä äiti, kun mä olen vaan pystynyt. Ja kasvattanut ne, kun sä olit poissa. No ehkä toi päti tyttöjen kohdalla, mutta nykyään susta ei enää tiedä. Sä oot kohtuuton. Mä en tullut tänne loukattavaksi! Paula, hei, odota nyt. Pikkuhiljaa se alkaa meneen paremmin. Veljäs on asettunut talouksen, eikä me enää väännetä ihan joka asiasta. Se on mukava kuulla. No, otas näin. Hei, odotatko? Mulla olisi teille vähän kerrottavaa. Taikasta? Neurologi varmisti, että taikalla on CP-vamma.
tästä eteenpäin? No mikään ei ole tietysti varmaa, mutta taikaa välttää, että pystyt koskaan liikkumaan eikä syömään itse. Eikä puhumaan. Ajattelet, että me ollaan huomioon palmuja alla. Ei mä malta odottaa. Vai meinaat sä kuuta muitiin? No ollaanhan me uitu avannossakin. Moikka! Mä kuulin, että lähdette reissuun. Joo, hei, hyvä kun törmättiin. Mä just ajattelinkin soittaa sulle. Mä nyt vähän aikaa pääsin auttaa paperittomia. Me repästiin ja ostettiin äkkilähtö. Joo, hei, sanotaan ja suunnitelmista. Joo. Hei, harmi, että tää menee nyt näin, mutta heti kun me ollaan takas, niin mä pystyntään sulle apuna. No älä huoli, sä tarvitset vähän lomaa. No sitä mäkin on sanonut. Hei, meidän pitää mennä. No, hauskaa lomaa. Kiitos. No? Millainen äijä se Pekka oli? Vaikea sanoa. Onko tämä se kirja, mikä löytyi sun mutsista varasta? Tässä se lupaa, että äiti voi kertoa, että miksi sä jätti meidät. No sitä sun faija voi kertoa, kun se on mestolla. No ei se ainakaan äijälle mitään selittänyt. Niin, koska sä et itse antanut sille tilaisuutta. No ei huvittanut. Alkaa heti leikkiä perhettä heti, kun toinen vitti ilmestyy vuosien jälkeen. Sä kumminkin haluisit tietää. Toi en mä tiiä. Vähän pelottaa, mitä sieltä tulee. Tiedätkö, se on varmaan ihan järkeenkäypä syy, miksi se lähti menee. Miksi sä meet tapaa sitä? Sitä sä ainakin kuulisit. Niin mä meenkin. Sergei kertoi, mitä lääkäri sanoi taikasta. Haluaisitko sä jutella? En mä oikeastaan. Hyvä on. Voisinko mä silti tulla sisälle? Anteeksi, jos mä oon jotenkin tyly. En mä vaan itekään tiedä, mitä mä oikein ajattelen. Ei tässä ole mitään oikeaa tai väärää tapaa tuntea. Jos sä et jossakin vaiheessa päästä kaikkeen ulos, niin sä et jaksa. Mä tiedän kokemuksesta. Ja mun puoleen sä voit aina kääntyä. Ja Sergei. Noin, ole hyvä. Moikka. Eiks vieläkään yhtään parempi fiilis? On joo, ihan mahtava. Tajusin just, että tässä maailmassa ei voi luottaa yhtään kehenkään. Vai miten niin? Näin, kun sä hiittelit Jiri ja Katariinan kanssa. Ihme, et lähtenyt niiden mukaan reissuun. No sä oot käsittänyt nyt ihan väärin. Okei.
Kerropa mulle sit, mitä hittoa sä oikein touhusit niiden kanssa. No mä... Yritätkö nyt taas sekaantua mun asioihin? Mä kielsin sua puuttumasta mun elämään. Mä oon tosi iloinen, että sä tulit. Kaksi kahviikin. Joo. Mä juokskaan. Joo. Täällä on muuten tosi hyvät ruuatkin. Miksi sä pitänyt meihin mitään yhteyttä? No ei siihen ole mitään yhtä tiettyä selitystä. No voit sä sit kertoa, miksi sä etit äidin, kun se tuli raskaaksi? No sekään ei ole ihan niin yksinkertaista. Jos sä et vastaa tähän, niin mä lähden. Muistatko kirjoittaneessa kirjeen, joka äidin piti antaa mulle, kun mä oon vanhempi? Joo, muistan. Siinä sä etit kaiken selittämisen äidin niskoille. No se... Tai varmaan mä ajattelin, että Maria jotenkin pystyy selittämään sen lapselle paremmin, kun se on äiti ja nainen. Miten se olisi voinut osata sua paremmin? Sä olit se, joka lähti. Sä etit meidät itsekkäästi ja mä haluun tietää miksi. Ei, ei, odota. Istu alas. Jos sä pystyt kertomaan mulle totuutta, niin mä haluan olla sunkaan missään tekemisissä. Uskoisit nyt mua. Me ei puhuttu Jiri ja Katariinakaan mitään susta. No okei, mä uskon. Pitäisikö mulla sitten jotenkin olla parempi fiilis siitä, että sä kaveraat niiden kanssa? No ei me mitään kaveraa. Mä vaan toivotin ohi mennä hyvää matkaa. Älä nyt selitä, kun mä näin, kun sä puhuit niiden kanssa pidempään. No pitää mun nyt jäädä siihen fiilistelemaan, kun kerta meninkin siihen. Mitä musta nyt tuntuu, että sä et kerro mulle ihan kaikkea? En Katariinankaan muutenkin tekemisissä. Miksi? No meistä on tavallaan tullut ystäviä. No niin, hyvä typy. Menihän sinne jotain. Söikö taika aiemmin mitään tänään? Vähän se. Mitäs muuten? Oliko se levoton tai jotain? Nukku ihan sikeesti. Helenakin kävi täällä. Niillä oli muuten vähän sulattelemista, kun ne kuuli uutisen. Kenelle ei olisi? No, mä kyllä tiedän, miltä susta tuntuu. Kaikki vanhemmat aina sanoo, että ei ole mitään väliä, onko lapsi tyttö vai poika, kunhan se on terve. Se on vähän niin kuin, että jos lapsi on sairas, niin se olisi tervetullut. Kuule, Peppi. Me selvitään tästä, uskon mua. Kun me vain jaksetaan, niin me taataan taakalle paras mahdollinen tulevaisuus. Oot se varma? Entä jos mä en ole tarpeeksi vahva? No oleta, me ollaan. Mulla on käynyt mielessä. Niin mitä? Ei mitään. Mulla on käynyt mielessä. Olisi parempi, jos taika ei olisi olemassa. Aina pitäisi puhua kaiken hinnat. Jaksa sitä. Ollaan auto. Tai nyt tässä täällä teki. Niin hemmettiin sen aineltaan se hävinnyt. Paula!